Moro taas kaikille, se olisi Reino Plays täällä. Menetin mun aikaisemman kanavan, joten mun piti tehdä uusi. Menetin kaikki videot sillä. Kaikki. Joten mun piti tehdä uusi kanava. Mikä on aika ärsyttävää. Mitä tuossa pitää tehdä? Minesweeper. Vitsi. Liikkuu. Oh, come on. Enpäs. Oikein loppu muutenkin. Yes. Mitäs tuossa pitäisi tehdä? Mä en oikein vaan tiedä, mitä tässä pitää tehdä. Ootan, että tulee tää seuraava tähän hyppyyn. Tähän niinku, mitä tässä? Minä en oikeesti. Ok, nyt mä tiedän just kun tää loppuu. Niin nyt mä taisin tietää, mitä pitää tehdä. Okei. Joku tämmönen. Voi, himputti bimputti. Liian vaikee. Oli lähellä. Nice. Joo. Oli sulta. Tääkin on oikein. Vaan kokkitaan nyt tätä. Eihän tää nyt niin vaikea. Sentään täällä ei voi hävitä oikein niin helposti, koska tää on aika helppo. Tää on helpompi kuin toi toinen, ainakin mulle. Koska mä olen sulkenut sitä laserhyppyytyssä. Voi himputi. Wow! Lähellä. Tyyli lähellä. Tohon. Yes. Oh! Mä heiluin. Okei, tästä olekaan niin vaikeeta. No, se oli helppo. Tänne. Ei kiinnosta. En mä voi katsoa mitään WhatsApp-viestejä nyt. Se ei normaalisti näytä tolleen WhatsApp-ilmoitus, se vaan näyttää sen viestin. En tiedä, onko se silleen, että se ei näytä sitä viestiä sen takia, koska mä kuvaan videota. Koska yleensä se vaan näyttää ihan sen viestin, eikä vaan ilmoitusta. En tiedä, tietääkö että mä kuvaan tässä, joten se ei näytä nyt niitä viestejä. Hush. Okei, mä oon jo aika pitkällä tässä. Bro, kuinka pitkä tää on? En mä tiedä parkour. En tiedä miksi mä kävelin, kun mä en edes ollut varma pystyykö sitä kävelle. Noin. Mun mielestä ei näyttää tutulle tää parkour-kohta. Oon mä tänne ainakin ennen tehnyt, ei tää nyt noin vaikea. Tää on vaan tämmöstä hyppimistä. Täänkö? Okei, hyvä. Täänkö? Joku jo voitti tän. Voi. Tietenkin tuolleen kävi. Niin kuin te varmaan jo tiedätte, mä teen näitä videoita ulkona, koska siellä on vaan parempaa tehdä. Mulla on tietokone, millä mä voisin tehdä videoita, en vaan osaa. Mä en vaan osaa tehdä tietokoneella videoita, mä oon liian surkea.
Täällä ulkona tuulee aika kova. Täällä tuulee kovempaa kuin aikaisemmin aamulla. 16! Kuinka monta tyyppiä läpästään? Come on! Työ oli vieläpä helppo. Tämänkin on parasta olla aika helppo. En mä törmäsi joskin muuta. Bojoing. Bojoinks. Mä en nähnyt sinistä, mikä toi kuutiojuttu. Tos toi vikahyppy. En mä osaa selittää, mä voisin vaan hypätä sen päälle takaisin. Mä nyt vaan jatkan tätä. Mä en nähnyt sitä, koska siinä oli muita pelaajia niin paljon. Kuka korkealle tää menee? Nyt mä tiedän mitä seuraavassa tulee. Vihaan näitä. Oi himbrembe. Haluan voittaa tän. No ei kiinnosta nuo pelit, oikein se voi. Tätä mä en nähnyt, missä tää kohta oli. Mistä mä olen, koska siinä oli muita pelaajoita. Joten mä en tiedä, että miten mä en tippunut tuossa kohdassa alas sinne. No, sentään ollaan takaisin tässä vihreässä. Aika nopeasti. Oi. Oh, shit. Tuo meni aivan surkeasti. Mun pitäis puhua niinku kovemmalla äänellä, koska mun ääntä ei kuulu. Mä vaan oikein pysty. En tiedä, että Voi. Mä voin tiedä, että miksi minä en pysty. Ketä jo? The Tower. Onko tää missä on kaikki ne levelit? Joo. On. Onks tässä checkpointteja vai ei? Koska jos ei oo, niin mä en tuu voittaa tätä mitenkään. Toi näyttää, että tässä ei edes ole niin paljon leveleitä. Niin kuin, no, kyllähän toi näyttää, että tässä on jäätävästi leveleitä, mutta tässä on niin paljon enemmän leveleitä, miltä toi edes näyttää, että tässä olisi leveleitä. Mutta mä hävisin tähän ekaan hyppyyn. Hello. Oh, come on. Mä en edes läpäisi tota aikaa hyppyä. Mä en muista yhtään, että mitä jakso oli Robloxissa, Bloons Terekotosissa, Shadowfight 3 ja kaikissa niissä peleissä. Mä en muista yhtään, että mikä jakso oli. Joten kaikki alkaa taas ykkösestä. Kaikki alkaa taaskin jakso ykkösestä, koska mä en muista yhtään, että mikä. Mulla on siis se mun Reino Plays, se vanha käyttäjä YouTube-musiikissa, YouTube-studiossa tai siinä Creatissä, mutta ei YouTubessa. Ja mä en saa sitä YouTubeen takaisin enää. Mä yritin tosi paljon neille illalla, kun kello oli jo 1 aamu ja sitten mun piti mennä nukkuun. Tää on helppoa. Tähän vaan. En nähnyt tohon piti pelata. Mä näin sen, mutta toi hyppy näytti paljon isommalle, joten mä en ollut varma, että pystyinkö mä hypätä sitä, joten mä kokeilen vaan hypätä suoraan tuohon alustalle ja mä melkein tipuin sen takia. Jep. Oli aika pitkällä, mä oon hyvä. Tää on vaan helppo. Jos pitää vaikka vielä suoraan. Tämä näyttää aika helpolta.
lemon. Ja missä on ton? Yes. Easy lemon squeeze. Se on tää palkkaa. 6 ilman reunalla. Okei, pystyn. Wow! Ja pyörii. Osu siihen laseriin. Ja aivan jäätä lähellä. Häviödään! Hetkinen. Eikö sen pystyykö tosta hypätä? Ei. Joo, ei. Tää näyttää paljon lähemmältä niinku toi kohta. Ei vois pystyä. Mitä varten toi toinen kulma on tossa? Eiks en tarkistin? Okei, joo, no tosta ei varmaankaan pääse. Mä menen tälle mieluummin. Lommista äsken kyllä päässyt yhtä nopeasti, mutta mä halusin mennä sille toiselle. Okei, no tässä pystyy paljon helpommin hävitä, koska se on tälleen. Joo, mä oon aika pitkällä. Ja, niin. Se on toi. Tuo mä oon aika pitkällä. Pysyy sinä kävellä. Oi. Ja pysähdyin väärään kohtaan ja tietenkin mä hävisin tuohonkin. Noob Towers. Tähän mentiin. No, miten se tippui tolle? No, niin kyllä varmaan sinne voi. Mulla on vaan 8 robuksia, mä voin ostaa niitä mallia köyhää. Mä käyn myöhemmin tänään ostaa robuksia ehkä jotain tonnin. Mä nyt niin paljon mallian köyhä. Mallian köyhä ostaa enempää kuin tonni. Mä haluun päästä tää. Wall hop. Ei toimi. Höp. Oi. Mä vaan pelailen parkour-pelejä tässä. Mennäänpäs wall hop. Nämä ovat kivoja. Tämä näyttää hyvälle. Difficult wall hop tower. Oho. Osu mun pelilaka. Jota yli pitää mennä. Kaikki. Pystyykö tätä hypätä? En oo varma. Mä kokeillaan wall hoppaa. Pystyykö tätä wall hoppaa? En mä jaksa. Mä menen tästä. Tää on nopeampi. Nice. Tää on vaikee mulle. Tää. Tommoset seinähypyt. Noi on vaikeet mulle. Koska pitää liikkua sivulle samalla samaan aikaan, niin se on aika tyng. Vitsit se vika hyppy. Ting. Okei, no toi meni aivan järvän pieleen. Mä en osaa tämmösiä. Mä koklaan. No nyt tung. Ei saa huuraa. Ei oo yhtä. Oi. Mä olisin päässyt, mutta miksi mä lopetin? No, en mä ehkä olisi päässyt, mutta mä olin ainakin korkealla. Mä olin surkea tästä, mä johonkin mennä. Tämä on se hyvä. Ehkä. Tämä on se hyvä ehkä. Joo, oon mä mun mielestä ennen pelannut tätä. Vitsit.
Mui. Miksi täällä ei oo melkein ketään? Ok, on täällä aika paljon ketään. Voitko mua korkeammalla? Boing, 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 boing. Oh shit! Okei, 2. Ei kun 1. Valhop. Vittu. Oh, come on. Mä melkein tipuin alas. Ah. Voi. Mä menen vahingossa. Koklataan sitten. What the hell? Boing. Boing. No niin, mä en halunnut joinata takaisin tähän peliin. Time to fight. No siinä voisi olla se eka video sinänsä, koska en mä nyt keksi mitä muutakaan voisi pelata. Se ois moro.